Eli tässä olisi myös tämmönen pyyhkijän korjausoperaatio. Nää korjattiin viime talvena, mutta ne on taas jumissa, niin täytyy vähän rupeaa ihmettelemään sitäkin. Pyyhkijät on nyt irrotettu. Jos ei satu ihmistä tuleen ulos vetäjää, niin tässä on tämmönen hyvä sitruunapatonkin vinkki. Eli vasara ja sorkkarauta. Laitatte vasaran sinne sen pyyhkijän alle ja naputatte sorkkaraudan sinne pyyhkijän alle ja naputatte tuohon pultin päähän vasaralla hellästi, niin kyllähän muuten irtoo hienosti. Katsotaan seuraavaksi nuo muovipaskeet pois tuosta edestä taas vaihteeksi. Se on melkoiset talkoot. No niin, nyt meillä on edennyt taas homma siihen pisteeseen, että ollaan saatu tää mekanismi näkyviin täältä. Ja muoviroipetta on revitty aika lailla irti edestä. Se on kolmella ruuvilla, torksilla kiinni siellä. Seuraavaksi varmaan vähän paskaa pois, siellä on jonkun verran kertynyt tuommoista pientä ja sit toi mekanismi helvettiin tosta ja vähän pyörittelee sitä taas tuolla isommilla virtalähteillä ja ehkä jotain öljyäkin johonkin suuntaan. Joo, eli seuraavaksi homman nimenä nyt on mutterit ja pultit avattu ja tuolla on tosiaan yksi häröpultti, se täytyy avata täältä alta. Ja seuraavaksi nostellaan tää pois paikalta ja mennään vähän herkisteleen sitä tonne pöydälle. Niin mitä ei voi olla? Patonkeja. Mitä patonkeja? No vittu. Sitruunapatonkeja. Tässä nyt teet? Irrottelen tässä tätä pyyhkiä mekanismia, että saatan tonne pöydälle herkistelyyn. Tää pitäisi siis saada irti, tää on se pyyhkiöiden moottori ja sitä pitäisi päästä herkistelemään taas kerran. Ostakaa tekin hyviä ja laadukkaita vittu sitruunapatonkeja, niin saatte tehdä joka puolessa vuosi saman pyyhkiä remontti. Tuulilasin pyyhkiä ongelma syvenee. Jouduttiin avaamaan toi moottori täysin ja sieltähän se vika selvisi. Hiilet pompannut pois paikaltaan ja samalla yksi helvetin tanko oli jumittamassa sitä koko systeemiä tuo kuoren välissä. Mä kuori on tossa. Noitten magneettien välissä oli semmonen. Sieltä pois pompannut paskiaine. Vinkussiinen. Pois jamppa vinkku. Noin. Mikko se toimii? No ei, vielä. Tuolla jousi valmiin. Voi vittu, miksi mä menin avaan tän paketin? Tuolla jousi. Kun on kädetty, niin on kädetty ja avaa paketteja. Hyvä kiinalainen hakko. Osta sinä. Mä onko sä ajattelin, että näitä ei ole ajateltu avattavaksi jälkikäteen? Ei. Ne on Citroenilla suunniteltu. Citroenia ei ole suunniteltu avattavaksi sen jälkeen. No ei se nyt kyllä vieläkään mennyt. Tässä on joku tohjurit. Voimalla. No. Noni. Äkkiä 230 volttia. No niin, sit mennään testaamaan tätä tekniikan riemuvoittoa. Sieltä liitintä kiinni. Nytkyy, mutta ei. Se on varmaan toi vaihdekin jumissa. Annetaan sille vähän isompaa sähköä, niin jos se vähän lämpenee täällä johto kyllä nyt. No kyllä se tärisee. Kyllä sillä kovasti niinku liikkumista. Tää niinku hitsaa tää johto kiikki tänne välillä. Voi ei. Valokki jo täällä menee. Oho. Aina sit jenkaa kunnolla.
Kato, liikkuu! Se liikkuu! Oh, kamera ei ole kohdalla. Ylpeä perälingon omistaja, ai saatana. Komeesti toimi. Taas pyyhkiäkin pyörii ja Ollia hymyilyttää. Kyllä, vittu oli aikamoinen Kiliposen työmaa, että vois sanoa. Ei muuta, lyödään mekanismilla jää ja tota, sen jälkeen katsotaan, kun pyyhkiät ei toimi. Kohta otetaan tätä, jos se pyyhkiät toimi. Ne on nyt mallailtu siihen. Mekanismi on siellä paikallaan. Ja... Onko Olli valmis pyyhkiöiden kokeiluun? Pyyhkiöiden kestotesti osa 1. No niin. Valmista. Kyllä. Snadisti meni vähän väärään suuntaan. Toista yritystä. Katsotaan mitä tapahtuu. Tapahtuuko mitään? Tuohon vaan. Joo. Ne pyyhkeet pitää laittaa kiinni, pyöri nyt tyhjää. No voi vittu. No nyt se pitää saada sit kotiasentoon. Onko sulla avulias? Alrighty. Ja pyyhkiä testiä pukkaa taas. Valot toimii. No. Miksei? Mennään nyt. Joku sutiin. Kolmas kerta toden sanoo. Toimii. Tosiaan, nyt on saatu pyyhkiät vihdoin viimein kasaan, muovit on paikallaan ja vähän ne nyt jäi tollain ylös, mutta se ei oikeastaan ehkä haittaa tässä kohtaa. Niitä saa sit säätää joskus, kun saa ton tuulilasinkin uusittua, kun sekin täytyy leimalle kuitenkin laittaa kuntoon. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Suitaleen sieltä.